Moi! Tukikohdassa me olemme kesätauolla live-striimauksen suhteen. Joten haluaisin sulle kertoa tässä pienen rohkaisun sanan siitä, että älä sinä lannistu. Ootko sinä koskaan epäonnistunut? Mä muistan, kun vuosia taaksepäin oltiin jätkäporukan kanssa keilaamassa. Oli viimeinen vuoro ja mä ajattelin, että jos tästä saan hyvän kaadon, niin mä voitan koko kisan. Ja mulla oli kaato alla, joten oli tulossa hyvät pisteet. Ja sitten kun rupesin keilaamaan, niin normisuorituksella olisin hoitanut homman kotiin, eli olisi muutama keila edes kaatunut, mutta ei, meni suoraan ränniin. Ja peli oli menetetty. Hermoinen. Epäonnistuin aivan täysin. Oletko sinä koskaan lannistunut tai lamaantunut? Minä muistan joskus, kun töissä oli sairaan kiire, joku piti deadline tehdä johonkin tiettyyn aikaan. Ja yritin kovasti vääntää sitä, että nyt pitää tehdä ja asiat saadaan toimitettua nopeasti. Ja sitten vielä lennosta tuli lisää siihen asioita rinnalle, että tämäkin pitää hoitaa. Mä muistan, kun mä siihen toimistoon tuoliin, niin oikeastaan vähän niin kuin nojaani silleen, että nyt en selviä. Tuli semmoinen täysin lamaantunut olo. Mutta yksitellen asioita kun hoisin, niin huomasin, että selvisin. Ootko sinä koskaan menettänyt rohkeuttasi? Takavuosina, kun paljon keikkailtiin musahommissa ja kuuntelin sattumalta yhden, tai ei se mikään sattuma oli, vaan kuuntelin yhden tallenteen, keikkatallenteen, ja nyt tajusin, että nyt meni penki alle. Tästä ei tullut hyvää. Niin mä jotenkin menetin rohkeuteni täysin. Se laukaisi minussa sen, että jotenkin, että nyt minä laitan hanskat tiskiin. Ei minusta tähän ole, että mä oon varmaan maailman huonoilla oleja. Tai jotenkin meni semmoisen niin kuin itsesääli juttu. Ja mä vaan niin kuin menetin rohkeuteni jotenkin laulamisen suhteen. Ja itseluottamus karisi rajusti. Ja siinä oli tietysti paljon muutakin asiaa siinä samalla, mutta huomasin vaan, että itseluottamukseni ja rohkeuteni tehdä asioita nimenomaan laulamisen suhteen, se kärsi kovan kolauksen. Joskus hengellisessä elämässä ja muutenkin normaalissa elämässä meidän pitää olla kärsivällisiä ja mennä eteenpäin lannistumatta. Ja mä haluaisin rohkaista tällä pienellä puheella siitä, että älä sinä lannistu. Jeesus opetti seuraajiaan Luukas 18. luvussa. Mäpä luen sieltä pienen pätkän. Jeesus kertoi heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla lannistumatta. Hän sanoi, erässä kaupungissa oli tuomari, joka ei pelännyt Jumalaa eikä piitannut ihmisistä. Siinä kaupungissa oli myös leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luokseen ja sanoi, auta minua saamaan oikeus riitapuoleni kanssa. Pitkään aikaan tuomari ei tahtonut, mutta hän sitten sanoi mielessään, vaikka en pelkää Jumalaa, enkä piittaa ihmisistä. Niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan häntä saamaan oikeuden, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Avainsanoja tämän vertauksen ymmärtämiseen on rukous ja lannistumatta oleminen. Rukous ilman lannistumista on meille oikeastaan annettu tehtävä. Jeesus sanoi nämä vertauksen sanat oikeastaan heti, kun hän oli opettanut toisesta tulemuksestaan. Siinä yhteydessä oikeastaan tämä koko teema ja tämä rukoileminen ja lannistumatta jatkaminen niin saa täysin uuden merkityksen. Kyse ei ole hetken panostuksesta, vaan enemmänkin elämän tavasta. Siitä, että mitenkä suhtautuu taivaalliseen isään. ESV, eli English Standard Version, sanoo, että always to pray and not lose heart. Tarkoittaa sitä, että rukoilla menettämättä rohkeuttaa. Meillä ihmisillä saattaa käydä silleen, että me menetetään vähän rohkeus, jos me ei koeta turvaa asioissa. Koska esimerkiksi turva on yksi tärkeimmistä ihmisen perustarpeista. Kun elämäämme osuu tämmöinen vastoinkäymisten aalto, niin meillä saattaa huolet kasvaa niin isoksi, että meidän sydän alkaa lannistua ja vähän niin kuin, että me niin kuin menetetään se toivo.
Jeesus jatkaa tästä evankeliumin Luukkaan 18. luvusta jakeesta 6 eteenpäin näin. Niin Herra sanoi, kuulkaa mitä tuo väärämielinen tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala hankkisi oikeutta valituilleen, kun nämä yötä päivää huutavat häntä avukseen? Viivyttäisikö hän heiltä apuaan? Minä sanon teille, hän hankkii heille oikeuden viipymättä. Mutta kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Eli Jeesus terottaa sitä, että jos kerran väärämielinen ihminen voi tehdä hyvin, niin kuinka paljon enemmän Jumala tekee hyvää seuraajilleen? Tässä korostetaan sanaa viipymättä. Minulle se kertoo sitä, että Jumalan apu ei viivy matkalla. Joskus me ollaan kyllä kärsimättömiä ja tuntuu, että elämä menee seinään. Että missä sinä Jumala oikein olet? Tämä sanankohta kertoo, että Jumala ei vitkuttele avun tuomisessa perille. Suuri kysymys löytyy siitä, minkä Jeesus sanoi, että löytäneekö uskoa maan päällä? Totta kaihan löytää. Tämä kysymys oli enemmänkin retorinen. Ja Jeesus halusi kohottaa innostuneisuutta rukoilla taivaallista isää joka tilanteessa. Kysyn sinulta, milloin eniten testataan sinun kykyäsi rukoilla lannistumatta? No tietenkin silloin, kun kukaan ei näe. Kukaan ei tiedä, mitä sinä teet, vaan sä oot siellä omassa kammiossasi, eli omassa vaikka olohuoneessa tai makuuhuoneessa tai missä vaan, ja silloin purat sydäntäsi Jumalalle. Toisessa Timoteus-kirjassa Paavali kirjoittaa näin, mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta kieltävät sen voiman. Karta sellaista. Miksi viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja? Ihmisten omaa hyväisyyden takia. Uskonnollisuus ei auta. Me tarvitaan Jumalan voimaa. Kun siis sinä rukoilet, älä lannistu. Älä menetä rohkeutta, Jumala kuulee sinun rukouksesi ja sun rukouksellasi on väliä. Jos sä rukoilet asioiden puolesta tai henkilöiden puolesta, jotka vaikka asuvat täysin eri puolella maailmaa, maapalloa, niin Jumala on kaikkialla läsnä. Kaikki valtias. Niin hän kyllä tietää sen elämäntilanteen ja hän tarttuu toimeen. Eli meidän rukouksilla on merkitystä. Ja jos joskus sinä oot kokenut lannistumista, jos sä oot kokenut joskus rohkeuden menettämistä, itsetunnon puutetta, niin käänny taivaallisen isän puolelle ja rukoile. Ja hän auttaa sinua. Kaikkia hyvää sun elämään. Tavataan taas seuraavan kerran esimerkiksi tällä samalla kanavalla. Tai meidän Jumalan palveluksessa. Meidän Jumalan palvelukset ovat Pyörönkaari 18 osoitteessa kello 18 heinäkuussa. Ja rukouskokoukset on 18.30 sitten samassa osoitteessa torstaisin. Mutta nyt kaikkia hyvää ja siunasta sun elämää. Moi moi!